Filosofi Aristoteles on todennut, että me kaikki kellumme valtameressä, jossa järki toimii kompassina ja intohimo eteenpäin ajavana tuulena. Mutta voiko taiteen teossa syntyä epätasapaino, jossa tunne ohjaa kaikkia tekemistä? Välittämättä seurauksista tai järjen äänestä. Seuraavaksi kerromme teille taistelusta, tuskasta sekä uudistumisesta. Kuulustelun kuvauksista oli kulunut 2 vuotta. Kontaktiprojektista oli kasvanut 5-osainen lyhyt elokuvasarja, jonka alku sekä loppu oli kuvaamatta. En halunnut lähteä koulusta. Se oli paikka, jonne tunsin kuuluvani. Lisäksi se mahdollisti kontaktin tekemisen. Minulta puuttui työharjoittelu, mutta tein tietoisen valinnan. Lykkäisin valmistumistani ja keskittyisin kontaktiin. 20. Vuoden ensimmäiset kuvaukset käynnistyivät Tampereen Arboretumilla maaliskuun lopulla. Mutta vain jos teet niin kuin minä käsken. Kuvaukset olivat muuttuneet pienen ja vaihtuvan työryhmän salamakuvauksiksi. Se oli jo heti sujuvampi. Riitti, kunhan sain kuvaajan, tarvittavat näyttelijät sekä muun kriittisen työryhmän paikalle. Koulun valokalustoa sain lainaksi vain kysymällä. Samalla, kun olimme aloittaneet kontaktisarjan kuvaamisen eteenpäin, olin taustalla kirjoittanut käsikirjoituksen ensimmäisen osan valmiiksi. Tämä pilottijakso avasi tarinaa ennen kuulustelun tapahtumia. Kamera käy! Huhtikuussa kuvasimme ensimmäiset pilottijakson kohtaukset. Ensimmäinen niistä tapahtui Ilkon huvilalla, jonne palasimme 1,5 vuoden jälkeen. Tästä eteenpäin kuvauksissa oli mukana 2 klaffia. Yksi pilotille ja toinen jatko-osille. Saman päivän iltana siirrymme Tampereen Arboretumille kuvaamaan uudelleen tiedonvaihtokohtauksen. 8.3. Alkuperäisestä kontaktilyhytelokuvastani oli kulunut aikaa 4 vuotta. Laukaus kuului kaukaa. Työryhmä, joka vaihtui kuvauksista toiseen, ei pysynyt enää kartalla, mitä olimme tekemässä, koska en lähettänyt heille enää aktiivisesti käsikirjoituksia. Halusin hioa tekstiä viimeiseen asti, ja tärkeintä minulle vain oli, että projekti eteni. Huomasin, kuinka jatkuva reissaaminen kaupungista toiseen, pieni työryhmä sekä jatkuva stressi kuvausten järjestämisestä oli yllättävän kuluttavaa. Ja se alkoi näkyä jo tekemisen laadussa. Välkiän ase osa kolmosesta. 2. Ei tää meni vitossa ollut. Huhtikuun työrupeama huipentui 2-päiväisiin kuvauksiin Lahdessa. Noista kuvauksista muistan sen, kuinka erikoiselta oma kuvauspäiväni tuntui. Ennakkoon en saanut oikein mitään tarkkaa infoa päivän kulusta. Kaikki käy! Näyttelijät sekä statistit odottelivat vuoroa vaitonaisina omissa oloissaan, josta päättelin, että hekään eivät oikein tienneet, mitä tapahtuu. Ja kuvausaikataulu venähti jälleen reippaasti aiotusta. Kontaktisarja oli saavuttanut työryhmäläisten keskuudessa maineen projektina, jossa ei ollut hallittua rakennetta eikä selkeää tuotannollista suuntaa. Viimeinen kouluvuosi tuli keväällä päätökseensä,
ja se huipentui luokkaretkeen Berliinissä. Suurin osa vuosikurssimme oppilaista valmistui ja lähti Lahdesta. Mutta minä en. Aloin pohtia, olinko tehnyt virheen keskittymällä vain kontaktiin. Kesällä alkoi takolla tuttuun tapaan jälleen vuorotyöt, joista kokosin kaivattua pääomaa kuvauksia varten. Kuitenkin epävarmuuteni kontaktin jatkamisesta oman elämäni kustannuksella vain kasvoi. Myös stressi siitä, että minulta puuttuivat Mälkiän sekä Valkeapään kotien kuvauspaikat, vahvistivat epäilyksiäni kuvausten jatkamisesta. Eränä päivänä Tampereella näin sattumalta junaradan varressa tyhjillään olevan pienkerrostalon. Pian selvisi, että VR:n omistuksessa oleva rakennus oli tyhjillään. Purkua odottavassa talossa ei ollut lämmitystä, juoksevaa vettä tai sähköä, mutta ensikäynnin jälkeen se paljastui täydelliseksi vaihtoehdoksi kotikohtauksille. Kuin ihmeen kaupalla sain koottua kasaan taas työryhmän sekä näyttelijät. Koulusta otin jälleen koko valokaluston käyttööni. Kamera käy. Kuvasimme vuorotöideni lomassa ensiksi Mälkiän kotikohtauksia pilottijaksoon sekä kahteen jatko-osaan. Kiitos. Nyt se oli ehdottomasti parempi. On. Mitä helvettiä sä oikein salaat multa? Sä haiset taas viinalle. Tästä irti olemalla alla! Mitä sä täällä teet? Kuvauksissa huomasin, kuinka realistisen oloisia ottoja saimme tehtyä. Joko sä kerrot, mistä on kyse? Näin ensimmäistä kertaa Mälkiässä jotakin syvällisempää, joka oli onnistunut vain Askon suvereenin heittäytymisen ansiosta. Aina vielä kun tää... Nyt kun en yrittänyt ohjata liikaa, roolihahmon läsnäolo vain ilmestyi Askosta itsestään. Okei, kaikki käy. Johanna! Näin, että noissa ahdistavissa hetkissä oli jotakin uutta. Realismia, joka roolihahmoista oli aina puuttunut. Epäilykseni projektin jatkon suhteen kaikkosivat. Seuraavilla vuorotyövapailla koittivat Valkeapään kodin kuvaukset. Nyt näin, kuinka isäni otti Valkeapään hahmon omakseen. Kontaktin maailma ja tarinan keskeisimmät hahmot olivat näissä elokuun kuvauksissa alkaneet elämään ennennäkemättömällä tavalla. Syyskuu alkoi ja työryhmässä tapahtui muutoksia. Alusta asti mukana ollut kuvaajamme Jukka muutti Helsinkiin ja ehdotti, että minun olisi hyvä harkita tarvittaessa korvaavaa pääkuvaajaa. Katseeni kohdistui oman vuosikurssini Joonas Niemeen, jonka kanssa olin tehnyt lopputyöni, joten valinta oli helppo. Syyskuussa teimme Veikko Forssin TV-kohtauksia Muotoiluinstituutin valokuvausstudiossa, joissa Joonas oli ensimmäistä kertaa pääkuvaajana. Kuvausten alkamisesta oli kulunut päivälleen tasan vuosi. Ammu se arvosi tuohon seinään. Koska porukka kameran edessä sekä takana oli pieni suhteessa aikatauluun, niin kohtauksia ja toimintaa ehdittiin ihan kunnolla harjoitellakin. Poliisi laitos kantaa yleensä vastuun näistä vittuun kanssa, koko poliisilaitos. Vuoden viimeiset kuvaukset järjestyivät lopulta Tampereen Arboretumille,
Jukka toimi kuvaajana tällä kertaa. Seis, tämä on murhapaikka! Mä läkiä. Kuules nyt poika, ilman sua. Mua. Niin sä kirjoittaisit vielä niitä sakkolappuja. Kiitos ja poika. Jos muuten toiminut, mutta... Kuvausaikataulu petti jälleen täysin. Kuules poika. Mitä tää nyt menee? Okei, no pistää poikki. Oli vaikea saada kerättyä energiaa ottoihin, kun samaa kuvaa otettiin uusiksi lukemattomia kertoja. Millä oikealla sinä tulet tänne? Tämä on minun tutki. Ei vittu. Aloituspaikat kaikki käy. Nyt se menee. Mä vähän väsyttää näköjään. Ymmärsin, kuinka turhauttavaa elokuvan teko voi joskus olla. Kuvaukset päättyivät vasta keskiyöllä ja minun piti olla aamulla töissä Jyväskylässä. Tällaistäkö sitä nyt sitten aina on? Aina välillä. Itse saavuin valokaluston kanssa vasta aamuyöstä takaisin Lahteen. Joten jäin autoon nukkumaan ja odottamaan koulun ovien aukeamista. Oli kulunut yli vuosi ja huomasin, kuinka menneet rankat kuvausrypistykset alkoivat jättämään tyhjyyden tunteen. Kuvaukset olivat edenneet kaikkien jaksojen suhteen, mutta silti kokonaisuuden osalta oltiin täysin kesken. Koska kontaktin tekeminen oli muodostunut tässä vaiheessa jo näin raskaaksi, päätin, että myös lopputuloksen olisi oltava kaiken nähdyn vaivan arvoista. Päädyin tekemään sarjaan suuren muutoksen. Päätin hajottaa jo valmiin kuulustelun, ja se tultaisiin leikkaamaan paremmin sarjan uuteen, vähemmän humoristiseen tyyliin sopivaksi. Näin ollen se ainut valmis ja suhteellisen onnistunut lyhytelokuva koko tuotannon historiassa lakkasi tuolla hetkellä olemasta. Musta lähetti -trilogia käsitteenä poistui. Muutoksilla sain jälleen uutta näkemystä kokonaisuuteen, mutta samalla kyseenalaistin kohtauksia, joita olimme jo kuluvan vuoden aikana kuvanneet. Tilanne tuotannon jatkon suhteen oli sekava. Minulla ei ollut puvustajaa, lavastajaa ja käytännössä vastasin itse koko tuotannosta. Yritin antaa kontaktille tekohengitystä jopa sillä seurauksella, että otin tuotannollisesti selkeitä askeleita taaksepäin. En tiennyt, miten jatkaa projektini kanssa ja olin edelleen jumissa Lahdessa. Ymmärsin, että takanani oli vuosi, jona kaikki hajosi. Hieman arboreettumin fiaskon jälkeen sain soiton. Soittaja oli Toni, ja hän halusi jutella kontaktin tulevaisuudesta, joten lähdin Lahteen. Siellä sitten Toni ehdotti kuviota, joka tulisi muuttamaan mun elämän suuntaa merkittävästikin. Aivan kuten 10 vuotta aiemmin. Jumalauta, huuri kauani. Aini ihan päivä. Jukka, sä voit kertoa, mikä tässä on, mistä tässä on kysymys? Usko jo. Komissaario Osmo, mikä vittu? Mälkiähän se.